Syksy saapuu kyllä kovaa kyytiin. Se tarkoittaa sitä, että tuo supermotokausi alkaa pikkuhiljaa olemaan jo loppupuolella. Onneksi tänä vuonna on tullut ajettua Kotarilla kuitenkin niin paljon, että siinä mielessä ei harmita. Mutta kattokaas mitä tuossa autonosturin pilaria vasten nojaa. Eli toisin sanoen tänään lyödään sinne noi endurovanteet alle ja käydään sitten vähän ajelemassa, tutkimassa maailman meininkiä. Enduroahan tällä ei ole tarkoitus ajaa. Meinaan silloin kun mä tämän ostin, mä sanoin, että ei ikinä koskaan milloinkaan ajeta enduroa ja siihen on tehty vähän jäykempi ja matalampi supermoto-alusta, niin se ei ole kovin hyvä edes semmoiseen hommaan, vaan hiekkatietä, semmoista niin kuin adventure pappaenskailua, sitä mä haluaisin kokeilla tällä Kotarilla. Eli täältähän löytyykin sit pinkkaria vasten nojaamassa tää takarengas, mikä mulla oli siihen yhteen väliin jo kiinni, kun ei ollut sopivia supermoto takarenkaita, niin tää ei ole mikään niin kuin endurorengas, mutta tää on semmonen, että täällä pystyy varmasti ajamaan niin kuin hiekkatietä, toi on niin kuin dual sportti rengas. Täältä löytyykin sitten tää etuvanne, johon mä oon piikkirenkaatilalle vaihtanut tämmösen nappulakumi. Tällä on oikein mukava ajella, eli pidemmittä puheitta, nää pitäisi iskeä paikalleen. Yksi kaveri käy omaa detsiinsä tosi usein vaihtamassa rengasta tässä hallilla, ja hän käyttää aina tämmöstä niin sanottua mutterisorvia, eli jakoavainta, ja mullekin on tullut tästä nyt vähän paha tapa, että tätä mä yleensä käytän nyt näissä, mutta se on huono, kun se alkaa pikkuhiljaa pyöristämään sitten tota mutteria. Aina kun mä teen kotarivideon, mistä tätä täytyy purkaa, niin mä kehun sitä, että enduropyörät on helppo huoltosia. Ja se on kyllä niinku oikein kiva juttu. Noin. Sieltä on saatu tää rengas irti. Takavanteesta täytyy nyt yksinkertaisuudessaan napata vaan nää kaikki 6 pulttia pois, laittaa ne siihen takavanteeseen, mikä siihen tulee tilalle. Ja sen mä sanon, että tässä on aika pitkät välit, eli onko ne nyt 14-45, eli nämä on niinku touringin välit. Nämä ei ole ihan parhaat tälle rengaskombolle, mutta jos hiekkatietä ajelee, niin kyllä mä luulisin, että niillä pystyy sen paristaakin saailemaan. Eli tää ratas vaihtuu kuitenkin ensi kaudelle, se alkaa pikkuhiljaa olemaan hieman väliä, kun se on 10 000 kuitenkin on ajettu melkein, niin se on hyvä vaihtaa muutenkin, niin laitetaan se nyt toistaiseksi kiinni siihen uuteen vanhaan takavanteeseen. Ei siinä kauan nokka tuhissu, kun mä heitin sinne vaan to rattaan paikalleen. Nyt mä koitan katsoa, että menis vielä jarrulevy jarrupalojen oikealle puolelle. Kettinkikin tässä kohennut kiinni. Aina kun takarengasta hirottelee ja asentaa, niin täytyy musta tää jarru pumpata takaisin näin, niin nyt sit se pysähtyykin tarvittaessa. Napataan etuvanne täältä pois ja akselihan lähtee niin, että molemmilla puolilla on tämmöset pienet pultit, mitkä täytyy täältä napsia. Ja tässä kohin voi olla hyvä idea aukasta sitten vielä tää akseli päätypultti, joka on näin aika jumissa. Eli nää napataan täältä näin, sit se päätymutteri pois. Eli jostain syystä tää KTM-akseli joskus herättää vähän kysymysmerkkejä, että miten tää irrotetaan, mutta siis tää on yksi helpoimmista akseleista, mitä mä tiedän, niin kuin etuakseleita. Eli se lähtee tällä tavalla, näin sieltä vaan irti, ja pyörä lähtee sitten tästä eteenpäin. Ja tätä ei ole muuten kyllä pitkään aikaa irrotettu. Nyt laitetaan enduro-vanne paikalleen, jos sen saa menemään. Mä luulen, että tän pitäisi olla laitonta. Meinaan kattokaa, miltä tää mopedi nyt näyttää. Nyt vähän ehkä kaduttaa, että taakse ei tullut laitettua sitä enduro-rengasta, mutta kyllä mä luulen, että tolla pystyy niinku hiekkatiellä ajelemaan ihan mukavasti. Ja tällä kun ajaa asfaltilla, niin varmaan se pompottaa aika paljon. Tää on ihan uusi ja ajamaton rengas, mikä tuli KTM niinku ensiasennusrenkaan, niin sillä ei ole metriäkään ajettu, mutta kohta on. En tiedä, palataanko vielä tänään asiaan, mutta tällä videolla kuitenkin, eli mopedi vaan pakettiauton kyytiin, mökin maisemiin, kaasupohjassa ja sit KTM:lle vaan vetoja. Kyllä se on vaan jännä, minkälaisia paikkoja tämmönen KTM voi niinku omistajansa kuljettaa. Ai että sielu lepää. Siis 500 EXCF, tämähän on nimenomaan tehty just tämmöset, että pystyy ajelemaan vähän kinttupolkuja pitkin, enduropolkuja pitkin, pystyy ajaa mukavasti hiekkatietä. Hirveän korkea tästä tuli nyt, kun laittuu enduropyörät alle ja lyhennetty seisontajalkahan tässä on, niin hyvä, että pysyy edes pystyssä mopedi, mutta ei anneta se menoa haitata. Kyllähän tää on siis todella kova peli tällaiseen käyttöön. Siinä mielessä vähän harmi ehkä, että tällaisen voi pilata tuolla supermoto-hommalla, jos niin voi sanoa. Mut mä ajattelin ainakin itse, että enemmän mä nautin tästä supermotona kuin endurona. Meinaa mulle sopivin enduropyörä olisi varmaan 250 nelitahtinen. Löysin tämmösen mukavan paikan, missä vähän päristellä menee vaan visiiri vähän huuruun. Tää 500 on kyllä kotonaan tällaisessa maastossa, mutta ei ole juuri tullut ajettua, niin vähän varovainen saa olla. Edessä toi 320 jarrulevy, niin se aiheuttaa sen, että tää on vähän jotenkin epävakaa tuntuneen ajettavuudeltaan. Eli heti kun painaa jarrua, niin menee oikeastaan pyörälukkoon ja se nyt ei luonnollisesti ole kovin kiva juttu.
Aika vähän huono tää visiirikypärä viileä keli. Täällä ei monta astetta ole lämmintä, niin hyvä, että näkee pihalle. Mut ei täällä oikein auta lähteä enduropolkua ajamaan, kun semmoseen käyttöön mä en missään nimessä tätä vehjettä halunnut. Pyörä on äkkiä tosi likana, jos täällä meinaa enduroa ajaa, niin siinä mielessä ajattelin pitää tämän kyllä ihan vaan niinku katupyöränä. Tässä on supermoto-alusta jo, niin ei ole mikään ihan paras mahdollinen tällaiseen hommaan. Ja tässä on pitkät välitykset. Eipä ole tämmöisessä kovassa poorissa kovin hauska pyörä edes ajaa. Joku kaksipuolikas olisi aika hyvä. Tuntaa tää 500 aika paljon anteeksi kuitenkin. Ei tiedä missä kohin se pito sit häviää takarenkaalta. Tääkin pyörä kulkee äkkiä kuitenkin toista sataa, kun vähän kääntää kapulaa. Ja etujarru on tosiaan metallinen, koska saattaa mennä rengas lukkoon, niin varovainen saa olla. On tänne pitkästä aikaa kiva ajella hiekkatietäkin. Tässä meinaa näkee tätä Suomen oikein mahtavaa, kaunista luontoa. On se hienoa, kun perä sutii ja kierrokset on korkealla ja pyöräjohtimella, mutta joo, en usko, että tästä ihan tämmöstä pappaendurosta tulee mun harrastus. Että tää on hauskaa joskus käy vähän kokeilemaan, kun sattuu olemaan tämmönen pyörä ja toi on kuitenkin vaan puolen tunnin homma vaihtaa noin vanteet alle. Ja on tätä hauska välillä kokeilla, mutta sit taas en mä tiedä, jaksaako tätä pidemmän päälle. Kyllä mä oon niin supermotomies ja tykkään ajella mutkapätkää ja ihan suoraan tietää kaikkea muutakin. Hauska se on kokeilla ja vaihtelu virkistää niin kuin sanota kuuluu, mutta en tiedä. Katsotaan nyt, piikkirenkaathan tulee alle totta kai heti kun tulee jäät ja jäällä on sitten kiva ajella. Ainakin alkukaudesta, kun ei ole sitä lunta ihan hirveästi. Kiva olla täällä maaseudulla vähän räppäillä, kun ei hiekkateitä, ei yleensä ihan kaupunkikeskustasta löydy. Täytyisi jostain keksiä semmosia hyviä ajopaikkoja, missä saisi luvan kanssa käydä ajelemassa. Just jotain niinku makkaranpaistoa, että jos vois ajaa sillai tunnin pari vähän tommosen niinku hiekkatietä, sit pääsi paistaa makkarat, niin se olisi aika makeeta, mutta oli tääkin nyt ihan hauska setti ja kokeilu, että nyt on nähty KTM olla nääkin vanteet. En tiedä, onks tää nyt ehkä niin hyvä juttu, mitä mä ajattelin, että se on, mutta ihan mukava kokeilu. Innolla odotan tulevaa talvea, kun alkaa järvet jäätymään ja sitten voi piikkeren kanssa lyödä alle ja pääsee vähän jäärataa soittamaan ja saa laittaa vähän lyhyemmät välityksetkin, niin se on sitten mukava kikkailla ja keulia. Jääradallahan yleensä on aika pitkät välitykset, mutta kaverin kanssa mennettiin pistää ne lyhyet vakiovälit, niin sit just pyörä keulii vähän paremmin ja muuta, niin voi semmoista harjoitella. Ja vähän paremmat piikkeren kanssa tälle kaudelle, kun viime vuonna oli, niin tekee entistä mukavampaa sitä ajamista. Mutta ei siinä, mä lähden KTM:llä suhaamaan auringonlaskun, koitan etsiä vielä parempia ajopaikkoja, mistähän niitä mahtaisi vaan löytyä sitten.